0202. Radio Suomi Pop. Kaikki suomalaiset suomalaiset. Ale! Siimarista lopuviikkoi verusteet puoleen hintaan alkaen 2 €. Ja koristekukkia vähintään puoleen hintaan. Tai entäpä, jos tulisit myymäläämme tutustumaan kesäaleen? Siimari, Suomen suurin juhla ja askartelukauppa. Jari, hei! Joo? Jos mä käyn kattoo ne kakiskat. Joo, käy vaan. Ei, odota! Älä mene. Noin, nyt mä olin. Joo. Miksi nää heikki Jari Jari leikkii sitä ikkun isoalea. Otti kato taas sen, siitä taas pois. Tervetuloa iskuun. Ison alen puolet pois meininki ja 1. elokuuta asti. Miska ja Harriakin mulla ei ole mitään tekemistä oppimiskaisuuden kanssa. Mistä voivat ottaa nokkiinsa muun muassa pitkään netissä surffaamisesta tai vedosta. Mobilaat jäi käsiksi kipuun. Mobilaat on tarkoitettu rihmat- ja nivelkipujen paikallishoitoon. Mobilaat on saatavana infuusiovoiteena tai geelinä ilman reseptiä apteekista. Tutustu pakkausselosteeseen. Ei alle 12-vuotiaille lapsille ilman lääkärin määräystä. Mobilaat. 1 hoide, 3 vaikutusta. Jos taulusakkua väkevihaa tamato oli kiinni, oletan Siva on auki. Siva on kesälläkin auki. Aamusta ilta myöhään. Myös sunnuntaisin. Radio Suomi Popin kesäviikon lopuissa on viilistä. Tarjoamme viikonlopun raikkaita tuulahduksia ja parasta suomalaista viilistelymusaa lauantaisin ja sunnuntaisin Nannarin Pattilan seurassa. Voita festaripassi Suomi Pop-festivaalille Jyväskylään, äänestä suosikkivalioviilimakua ja lähetä oma kesäviilistely musatoiveesi sekä mako